Joo, eli THL on kehittänyt tietopohjaa. Osana sitä tietopohjaa on tietysti tämä RAI-vertailutieto, mutta sitten meillä on isot rekisterit THL:ssä, jotka kuuluu tähän THL:n tietopohjaan. Ja tästä tietopohjasta tämän syksyn ja viime kevään aikana on muodostettu tämmöistä ilmiötarkastelua. Ja iäkkäiden palveluiden osalta ollaan tarkastettu muistisairaiden hoivapalveluja ilmiönä. Se sopii mun mielestä hyvin tähän kumppanuusajatteluun, koska muistisairaiden hoivapalvelut ilman muuta kytkeytyvät sinne terveydenhuollon palveluihin ja toisaalta sitten kytkeytyvät, niin kuin täällä asiakasohjauksessa esimerkkeinä nostettiin esiin, niin myös siihen kolmannen sektorin antamiin palveluihin. Eli tänään nyt sitten mulla aiheena on muistisairaan palvelut ja ilmiötarkastelu, joka sanana on nyt sitten uusi, mutta jonka tavoite on, että rekisteritietojen ja muiden meille kerääntyvien, THL:n kerääntyvien tietojen kautta niin selvitetään nykyistä paremmin palvelutarpeiden syitä ja seurauksia, pyritään kuvaamaan niitä yksinä kokonaisuuksina. Ja toisaalta kiinteästi tähän ilmiötarkasteluun liittyy simulointi, joka tarkoittaa ennustamista. Katsotaan sinne rekisterien avulla sinne tulevaisuuteen, että mitä siellä ehkä 10 tai 15 vuoden päästä, niin miltä meidän palvelurakenne näyttäisi silloin, jos me teemme nyt jotain toimintamallejen muutoksia. No mitä sitten muistisairaiden ilmiössä, niin minkälaisia päätöksiä me tässä ilmiötarkastelussa ollaan tehty? Ensinnäkin me jouduttiin kysymään itseltämme, että minkälainen on muistisairaiden palvelurakenne tällä hetkellä. Paljonko muistisairaat saa kotihoidon palveluja, niin kuin tässä alussa Lea toi esille, että muistisairaat kyllä saavat kotihoidon palveluja. Paljonko he käyttävät ympärivuorokautisen hoidon palveluja? Toisaalta me jouduttiin kysymään, että mitä uudet toimintamallit, niin minkälaisia vaikutuksia niillä olisi palvelurakenteeseen? Miten pystytään arvioimaan erilaisten toimintamallien vaikutusta siihen rakenteeseen? Me ollaan valittu 2 toimintamallia, joista kerron sitten teille myöhemmin. Ja kolmantena me jouduttiin kysymään itseltämme, kun tätä muisti-ilmiötä rakennettiin, että mikä olisi näiden uusien toimintamallien vaikutus menoihin. Minne pitää toisaalta panostaa rahaa, jotta saadaan kokonaispalvelurakenteesta syntymään säästöä ja syntyykö tällaista säästöä ylipäätään. No meidän lähtökohta on aika selvä. Muistisairaat henkilöt. Kohderyhmänä me ollaan tarkasteltu maakunnittain, toki ihan kuntien tasolle asti menee tämä tarkastelu, mutta teille esitän tänään koko maan kattavia tuloksia, siis valtakunnallisia tuloksia. Muistisairaat on keskeinen palveluiden käyttäjäryhmä, ympärivuorokautisen hoidon asiakkaista lähes kaikilla on jonkinlainen muistioire. Kotihoidon puolella kasvava joukko muistisairaita saa palveluja. Todennäköisesti tulevaisuudessa niin muistisairaiden määrä tulee kasvamaan voimakkaasti väestön ikääntyessä. No sitten me otettiin mukaan tähän ilmiöön 2 toimintamallia, josta ensimmäisenä esittelen teille tämän Fingerin, joka on THL:n tutkimustietoon perustuva muistisairauksien ennaltaehkäisytoimintamalli. Te, jos haluatte enemmän tietoa tästä itse Finger-tutkimuksesta ja tästä ennaltaehkäisymallista, niin tutustukaa THL:n nettisivuilla. Siihen mä en ole tähän esitykseen saanut hirveän tarkkaa kuvausta siitä. Mutta tämä toimintamalli on osoitettu todella kansainvälisessä tutkimuksessa vaikuttavaksi muistisairaiden ennaltaehkäisyssä. Ja toinen toimintakäytäntö on se, mistä täällä on tänään jo puhuttu paljon, ja se on tämä iäkkäiden keskitetty asiakasohjaus. Tuossa edellisessä keskustelussa tai esityksessä vilahti jo Kaapo-malli, ja se on viittaa meidän IETO-kärkihankkeessa toteutettuun keskitetyn asiakasohjauksen kokeiluhankkeisiin. Näitä kokeiluhankkeita on käynnissä 3, Pirkanmaalla, Varsinais-Suomessa ja Kymenlaaksossa. Ja näissä kaikissa maakunnissa kehitetään aika isolla alueella tätä asiakasohjausta, johon kuuluu siis neuvontapalvelu ja tämä varsinainen asiakasohjaus, joka tekee sitten päätökset asiakkaille palveluista ja samalla tietysti käyttää hirvittävän isoa osaa kunnan budjetista tehdessään näitä palvelupäätöksiä. Meillä olisi ollut kovasti halu
ottaa mukaan nämä IET-kokeiluhankkeet tähän muistiilmiötarkasteluun ja näissä toteutettu asiakasohjauksen toimintamalli. Mutta se ei ole käytännössä mahdollista siksi, että nämä simuloinnit perustuu rekisteritietoon, jota on pitänyt kertyä siitä palvelurakenteesta jo. Ja koska nämä on niin uusia malleja, nämä kokeiltavat asiakasohjauksen mallit, että näistä ei riittävästi ole siitä palvelurakenteesta vielä rekisteritietoa. Siksi me jouduttiin keskittymään niihin maakuntiin, joissa asiakasohjaus on ollut jo useamman vuoden toiminnassa, jolloin sieltä on sitä rekisteritietoa jo saatu sisään. Ja tässä muistiilmiössä me otettiin malliksi Eksoten alueellaan toteuttama iäkkäiden asiakasohjauksen malli. No, jos sitten katsotaan, että miltä se palvelurakenne muistisairaiden kohdalla tällä hetkellä näyttää. Tässä on kuvio siitä, pallukkoina näkyy jokainen maakunta ja jokaisen maakunnan muistisairaat. Ja siinä näette, että katson, että näkyykö teille, vihreät pallukat siellä yläkulmassa on Kainuu ja Etelä-Karjala. Ja Uusimaa erottuu isoimpana pallukkana, koska Uudellamaalla lukumääräisesti muistisairaita on tällä hetkellä eniten. No, kansallinen tavoite on hillitä palvelumenojen kasvua ja se, mitä tavallisesti tavoitellaan, niin on se, että lisätään kotihoidon palveluja. No, mikä osuus sitten tällä hetkellä muistisairaasta on ympärivuorokautisessa hoidossa ja mikä osuus on kotihoidossa, niin voisi sanoa, että noin 50-50 menee asiakkaat kotihoitoon ja ympärivuorokautiseen hoitoon. Lukumääräisesti puolet sijoittuu kotihoitoon ja puolet ymppiin. Mutta tämä ei ole maakunnittain samanlainen tämä tilanne, vaan nimenomaan nämä Kainuu ja Etelä-Karjala ovat kehittäneet vahvasti sellaista palveluohjausta, jossa muistisairaat ohjataan enenevässä määrin kotihoidon palveluihin. Ja heillä on yli 60% tällaisia muistisairaita, jotka saa näitä kotihoidon palveluja. Eli he ovat pystyneet niin kuin muuttamaan tätä palvelurakennettaan hyvin paljon kotihoidon suuntaan. No, sitten kun katsotaan tarkemmin sitä osuutta muistisairaista, jotka on kotihoidon asiakkaita, niin nyt tässä on maakunnittain nämä prosenttiosuudet ja kahden vuoden ajalta. No, vuositarkastelussa siinä ei suurta muutosta niin kuin tapahdu. Mutta ne maakunnat, jotka sieltä nyt eroaa sillä tavalla, että he on niin kuin selvästi panostaneet muistisairaiden kotihoitoon, niin on Kainuu, Etelä-Karjala, Etelä-Savo, Keski-Pohjanmaa ja Pohjois-Savo. Näissä maakunnissa muistisairaita on keskimääräistä enemmän kotihoidon palveluissa. Muissa maakunnissa ollaan tuossa 50% luokassa ja sitten on muutama maakunta, joka on huomattavasti enemmän ympärivuorokautiseen hoitoon painottunut. No, Eksote, joka meillä täällä nyt sit on se valtakunnallinen asiakasohjauksen malli, jota tässä simuloidaan sitten tässä muistiilmiössä myöhemmin, näytän niitä tuloksia, niin pääsee yli 60% kotihoito-osuuteen muistisairaiden kohdalla. Ja mitenköhän niin kuin kysymys kuuluu, että miten he on tähän päässeet, koska heillä on näin paljon enemmän muistisairaita kotihoidossa. Ja yksi sellainen selkeä vastaus on tämä keskitetty asiakasohjaus. Keskitetty asiakasohjaus, paitsi niin kuin täällä on kuvattu, niin se tuo asiakkaille enemmän mahdollisuuksia valita palveluja, mutta samalla se tuo esiin niitä palvelujen puutteita, joita esimerkiksi muistisairaiden palvelussa voi olla. Et asiakasohjaus tarvitsee aika ison määrän niitä kirjon palveluja, joita sit voidaan valita. Ja varmasti niin kuin tämän keskitetyn asiakasohjauksen myötä, niin myös tämä kotihoidon palvelujen sisältö on lähtenyt muuttumaan näissä maakunnissa, missä on päästy tämän kotihoidon osalta niin suurempiin kattavuuksiin. Ja tärkeässä roolissa on tietysti henkilöstö ja henkilöstön jatkuva koulutus. Kyllä näissä maakunnissa varmaan puhutaan jo semmoisista muistiystävällisistä kotihoidon palveluista ja henkilöstön jatkuvasta kehittämisestä sitten tämän muistiasian suhteen. No, mitä me sitten simuloitiin? Nyt me tiedetään, että siellä oli aika isoja eroja maakuntien välillä kotihoidossa. Mitä me lähdettiin simuloimaan, niin oli se Etelä-Karjalan, lähinnä nyt Eksoten,
asiakasohjausmalli, joka on painottanut tätä kotihoitopainotteisuutta muistisairaalla jo pitkään. Ja nyt me ajateltiin niin, että mitä jos me ajatuksellisesti teemme niin, että jokaisen maakunnan omat muistisairaat kävelisivät Eksoten asiakasohjaukseen ja saisivat sieltä ne kotihoidon palvelut, mitä heillä asiakasohjaus ohjaa. Eli käytännössä me laskennallisesti siirrämme nämä jokaisen maakunnan omat muistisairaat tämän Eksoten asiakasohjauksen piiriin ja katsotaan, mitä tapahtuu palvelumenoille, mihin pitäisi satsata ja mistä syntyy säästöä ja kuinka paljon sitä säästöä syntyy. Toisaalta me kokeiltiin tätä Finger-ennaltaehkäisymallia. Finger on kehittänyt tämmöisen muistikkohankkeen, jossa tämä ennaltaehkäisy on otettu perusterveydenhuollon toimintamalliksi. Ja tämä on jo kokeiluvaiheessa siis käytännössä kokeiltu ja todettu toimivaksi tavaksi järjestää tätä ennaltaehkäisyä. No meidän kysymys oli, että voidaanko tämmöisellä ennaltaehkäisymallilla sit oikeasti vaikuttaa muistisairaiden menoihin, ja jos voidaan, niin mikä se vaikutus on. Ja näitä kahta asiaa lähdettiin simuloimalla selvittämään. No miten me käytettiin RAI-aineistoa, koska se teitä varmasti kiinnostaa, koska teillä on se oma RAI-aineisto käytettävänä. Me ensinnäkin katsottiin, että paljonko eri palveluissa on muistisairaita, ja toisaalta te näette sieltä teidän RAI-aineistosta, että millaisia palveluja eri niin kuin sairauden vaiheessa olevat muistisairaat saa. Ja nyt sitten kun katsotaan tarkemmin sitä muistisairaiden saamia kotihoidon palveluja, niin erot on maakunnittain valtavan isot. Eli minimissään muistisairaas kotihoidon asiakas saa keskimäärin 250 tuntia kotihoitoa vuodessa ja maksimissaan 450 tuntia kotihoitoa vuodessa. Ja kun tässä puhutaan keskimääräisestä erosta, niin se tarkoittaa, että siellä toimintakäytännössä täytyy olla isoja eroja, jotka johtaa näin isoihin käyntimäärien erojen alueiden välillä. No se, mitä tämä keskitetty asiakasohjaus, mistä tänään on paljon puhuttu, niin miten se sitten toimii, niin se pyrkii optimoimaan palvelut paremmin tarpeen mukaan, niin kuin me ollaan tänään jo kuultu, että miten sitä käytännössä tehdään. Ja sitten se keskeinen asia on se, että samalla toimintakäytännöt alueella yhdistyy. Leakin tuossa taisi viitata äsken, että toimintakäytäntöjen yhtenäistäminen on semmoinen keskeinen asia asiakasohjauksessa. Ja mitä sitten menolle tapahtui? Nyt tämä kuva toivottavasti näkyy teille, ei ehkä noin summat ihan tarkkaan näy, mutta mä kerron täältä, että mitä siinä suurin piirtein siinä kuvassa on. Ensimmäinen pylväs, täältä vasemmalta katsottuna, kaikista pienin pylväs on se niin kutsuttu nykytilanne. Minkälaiset menot muistisairaiden palveluissa nykytilanteessa, mutta tässä tapauksessa käytämme vuotta 2016, koska olemme rekisteritietojen varassa ja meillä ei ole tätä uudempaa rekisteritietoa vielä. No silloin nähdään, että nykytilanteessa niin vaikka asiakkaat jakautuivat suurin piirtein 50-50 kotihoitoon ja ympärivuorokautiseen hoitoon, niin ympärivuorokautisen hoidon menot on huomattavasti korkeammat. Siellä on noin 2 miljardia euroa koko maan tasolla niin ympärivuorokautisen hoidon menot. Ja vastaavasti kotihoitoon käytetään noin 700 miljoonaa euroa. Ja jos me nyt tehdään niin, että tämä nykyinen palvelujärjestelmä muistisairailla sijoitetaan vuoden 2030 reilun 10 vuoden päähän ja katsotaan väestöennusteesta, että kuinka paljon meillä silloin on ikääntyneitä ja kuinka paljon me arvioidaan, että silloin on muistisairaita henkilöitä, niin meillä tulee aika roima korotus näihin ympärivuorokautisen hoidon menoihin. Eli ympärivuorokautisen hoidon menot alkaa hipua 3 miljardia euroa. Sen sijaan kotihoidon menossa ei tapahdu kovinkaan suurta nousua. Ja lähtökohtaisesti tavoitellaan kuitenkin sitä, että tätä menojen kasvua pystyttäisiin hillitsemään. No miten nämä meidän valitsemat toimintamallit sitten, keskitetty asiakasohjaus ja se ennaltaehkäisymalli, niin miten ne voi niin kuin taittaa tai katkaista tätä menojen kasvua? Niin tämä toiseksi oikeanpuolimmainen pylväs kertoo tämän asiakasohjauksen sen, että kuinka paljon tämä asiakasohjaus vaikuttaa menoihin. Ja mihin se ensisijaisesti se asiakasohjaus nyt vaikuttaa? No se vaikuttaa siihen, että ympärivuorokautisen hoidon menot laskee. Mutta niin kuin huomaatte, niin sitä ei tapahdu, jos kotihoitoon ei satsata selvästi nykyistä enemmän. Eli sen 700 miljoonan euron sijaan
2030 tarvittaisiin kotihoitoon 1,2 miljardia, melkein 1,3 miljardia euroa rahaa, että saadaan tämä palvelujärjestelmä kevenemään ja muuttumaan. Toisaalta sitten rahaa säästyy niin paljon sieltä ympärivuorokautisen hoidon puolelta, että kokonaismenot laskee. Ja jos tähän vielä lisätään ennaltaehkäisymalli, tämä Finger-tyylinen perusterveydenhuollon ennaltaehkäisymalli, niin molempia menoja, sekä näitä kotihoidon menoja että ympärivuorokautisen hoidon menoja saadaan laskemaan, koska muistisairaiden määrä suoraan vähenee. Näiden molempien toimintamallien käyttöönotto niin leikkaa suurin piirtein kolmanneksen siitä kasvusta, mikä arvioidaan, että sinne reilun 10 vuoden päähän vuoteen 2030 niin muistisairaiden palvelumenoissa tulee tapahtumaan. Mutta tämä tulee edellyttää sitä, että kotihoitoon pitää siis huomattavasti nykyistä enemmän ne satsata lisää rahaa. Ja jos me sitten katsotaan, että tässä ilmiötarkastelussa tietysti kiinnostavaa oli tämä kustannusten simulointi, mitä tapahtuu palvelujen menoille, ja se kiinnostaa meidän kuulijoitakin ja meidän lukijoita, ja olemme saaneet siitä paljon palautetta. Nyt mä esitin teille nämä menot koko maan tasolla, mutta tämä laskelma tehty maakunnittain. Ja sinne THL nettisivuille sitten aikanaan tulee ne tiedot, että kuinka paljon kotihoitoon pitäisi oikeasti näiden maakuntien satsata ja kuinka paljon voidaan olettaa, että ne säästöt sitten tällä tavoin asiakasohjaukseen siirtyessä niin tulisivat olemaan. Ja tietysti ne säästöt lukumääräisesti tulee olemaan kaikista suurimmat Uudellamaalla, jossa muistisairaiden määrä on kaikista isoin. Mutta tämä ei yksin riitä. Nyt sitten me ollaan kuultu, että asiakasohjausta on käytössä aika monella paikkakunnalla jo, ja monet paikkakunnat on myös jatkossa kehittämässä asiakasohjausta, ja nyt se asiakasohjaus sisällöllisesti ei ole samanlaista. Ja tämä tulos saadaan aikaan sillä, että se on semmoinen eksotemallinen asiakasohjaus. Ja nyt sitten kaikki asiakasohjaus ei välttämättä ole tämän tyylisesti ja näin vaikuttavaa kuin mitä tässä meidän laskelmassa on ollut asiakasohjaus. Ja siksipä, jotta sitä asiakasohjauksen niin kuin onnistumista voidaan seurata, niin tarvitaan huomattavasti isompi joukko indikaattoreita seuraamaan niitä vaikutuksia, mitä toimintakäytännön muutoksella on. Ja me ollaan oikeastaan tähän meidän ilmiötarkasteluun valittu niin kuin kahdenlaisia indikaattoreita. Toisaalta sellaisia indikaattoreita, jotka on niitä, mihin me suoraan kansallisella tasolla halutaan vaikuttaa. Elikkä tässä ilmiössä nyt esimerkiksi se, että kotihoitopainotteinen palvelujärjestelmä niin edellyttää lisäpanostusta sinne kotihoitoon. Halutaan seurata, että nouseeko se kotihoidon lisäpanostus. Ja tässä kuvassa, joka en mä tiedä kuinka hyvin se näkyy edes ihan sinne taakse asti, mutta näkyy nyt sitten, että kuinka paljon Etelä-Karjalan palvelumallissa, niin kuinka paljon muistisairaat kotihoidon asiakkaat saa kotihoidon käyntejä. Ja he saa yli 350 käyntiä vuodessa per muistisairas asiakas. Nämä on keskimääräisiä lukuja. Ja nyt se tarkoittaa, että jokainen maakunta joutuu lisäämään näitä käyntejä, jotta saadaan tämä keskimääräinen käyntimäärä nousemaan. Ja sitten meillä on joitakin maakuntia, joissa se vaikuttaa siltä, että joudutaan lisäämään aika paljon sinne kotihoitoon, että päästään tälle tasolle. Ja sitten siellä on tämä Varsinais-Suomi, joka tällä hetkellä jo antaa kotihoidon muistisairaalle asiakkaalle yhtä paljon kotihoidon käyntejä kuin eksotessa keskimäärin, mutta Varsinais-Suomi joutuu lisäämään siksi lisäpanostusta kotihoitoon, että heillä on hyvin ympärivuorokautiseen hoitoon painottunut palvelujärjestelmä, eli heillä siirtyy sitten tänne kotihoitoon asiakkaita, uusia asiakkaita lisää. Eli seurataan tällaisia indikaattoreita, mitkä suoraan kertoo niistä vaikutuksista, mutta toisaalta tässä ilmiössä seurataan sit myös sellaisia indikaattoreita, jotka kuvaa sitä, että se muutos tapahtuu oikeaan suuntaan, ettei käy niin, että me osa optimoidaan, eli muutetaan toimintamallia kotihoidossa, joka esimerkiksi lisää päivystyskäyntien määrää tai lisää sairaalahoitopäivystyskäyntiä.
hoitopäivien määrä. Ja sen vuoksi meidän on tämän toimintamallin muutoksen se kulje eteenpäin vietäessä ja seurattava myös sit näitä muita indikaattoreita, että ei esimerkiksi tämä lisääntyvä kotihoito vuoda sitten sinne päivystyksen suuntaan. Tässä ilmiössä seurataan päivystyskäyntejä, seurataan pyöröovipäivystyskäyntejä, eli sellaisia käyntejä, että asiakas toistuvasti käyttää päivystystä. Ja tavoite on saada kokonaiskuva siitä muistisairaan asiakkaan palvelujärjestelmästä. No, sitten mä oon päässyt jo tänne loppuun asti vastailemaan niihin kysymyksiin, mitkä siellä alussa esitin. Ja ensimmäiseen kysymykseen vastaisin, että kyllä, tämä keskitetty asiakasohjaus auttaa toimintakäytäntöjen muuttamisessa ja se hillitsee menoja, jos sellainen otetaan käyttöön. Mutta ei automaattisesti tarkoita nyt sitä, että kaikki asiakasohjaus tekee näin, vaan tarvitaan tarkkaa seurantaa, kun tähän asiakasohjaustoimintamalliin siirrytään, että tämä muutos niin kuin ohjautuu oikeaan suuntaan, eikä ala ikään kuin käytä nyt termiä vuotamaan eri suuntiin, vaikkapa sinne terveydenhuoltoon. Mutta tällä tavalla, kun se Etelä-Karjalassa on toteutettu, niin jos tähän päästään, niin menoja pystytään hillitsemään siitä kasvusta noin kolmanneksella. Ja ennaltaehkäisevä toimintamalli, sen vaikutus oli pienempi, mutta sen vaikutus on molempiin sekä ympärivuorokautiseen hoitoon että kotihoitoon, koska se suoraan vaikuttaa sairastuneiden määrään ja toisaalta se myöhentää sairauden niin kuin alkua myöhemmäksi ajaksi. Ja ennaltaehkäisevä palvelumalli sen takia vaikuttaa ehkä tehokkaammin niin kuin molempiin näihin muotoihin. No, nämä tulokset on niin kuin erittäin kannustavia tämän asiakasohjauksen kehittämisen suhteen. Ja senpä takia THL on nyt lähettänyt kyselyn Kaapo-asiakasohjauksesta ja ylipäätään iäkkäille järjestettävästä asiakasohjauksesta tällä hetkellä. Ja se on varmaan aika monen teidänkin kuntaan kilahtanut se meidän kysely. Ihan kaikkiin kuntiin sitä ei lähetetty. Me tehtiin tässä yhteistyötä näiden IO-maakunta-agenttien kanssa. Ja tällä tavoin me kerätään nyt tietoa siitä, että mikä on se asiakasohjauksen sisältö tällä hetkellä, koska se todennäköisesti vaihtelee aika paljon siitä, että millaisia malleja esimerkiksi tässä IO-kärkihankkeessa kehitetään. Mutta koska tulokset oli näin kannustavia, niin toivon, että me saadaan paljon vastauksia sisään ja pystytään luomaan niinku tarkempi kuva siitä, että minkälainen palvelu keskitetty asiakasohjaus tällä hetkellä on, ja arvioimaan sitä, että mihin suuntaan sitä pitäisi kehittää ja mitkä on ne keskeiset elementit, jotka johtaa siihen, että näihin näinkin vaikuttaviin tuloksiin niin kuin päästään. Tänään ollaan jo kuultu hyviä esimerkkejä siitä monta. Ja tässä työssä niin RAI-työväline on niin kuin semmoinen yksi keskeinen seurannan keino. Kiitos. Kiitos, Sari. Puhutaan isoista asioista. Se kiertyy isoiksi numeroiksi. Mä täydennän tuosta, sanoit, että se ennaltaehkäisevä ohjelma, sen vaikutuksen merkitys on siitä kiva, että se kertyy vuosi vuodelta. Että jos se lähtee toimimaan, niin se on 3 vuoden kuluttua yhden kokoinen, mutta 10 vuoden kuluttua se on 3 kertaa isompi, koska on jatkuvasti niitä uusia muistisairaita ehkäistäväksi. Joo, ja siitä ennaltaehkäisymallista vielä ehkä on pakko sanoa se, että ennaltaehkäisevän toiminta, vähän samoin kuin kuntoutuksenkin, niin vaikuttavuutta on hyvin vaikea osoittaa. Ja tässä on tehty niin kuin uraa uurtavaa työtä tämän Finger-tutkimuksen kanssa siinä, että tämä vaikuttavuus on todella pystytty tieteellisesti osoittamaan. Ja siitä on sen lisäksi pystytty jatkokehittämään sellainen muoto, joka on oikeasti otettavissa perusterveydenhuollossa käyttöön, koska varsinaisesti nämä interventiot, joita näissä tutkimuksissa käytetään, niin aika harvoin suoraan sopivat perusterveydenhuollon niin kuin malleiksi. Mutta tämä Finger on jatkanut jo sitä työtä siinä, että heillä on tällainen malli, joka on otettavissa käyttöön. Joo. Nyt meillä on vielä
hieman aikaa, toivottavasti myös vielä hieman jaksua keskustella tästä asiasta. Onko joku innostunut kirjoittamaan mitään? Ei ole. Sitten joku voi innostua puhumaan. Muistetaan, että tämä on ihan laskennallinen malli, mutta se on laskennallinen malli, tämä mistä, mitä Sari sanoo, että se kustannusten ja vanhuspalveluiden tarpeen kasvu, joka, josta sitten hallitusohjelma sanoo, että meidän pitäisi sote-uudistuksella säästää, kuinka paljon se nyt olikaan. Et se itse asiassa on vanhuspalvelujen osalta ihan hyvin tehtävissä, kunhan tämä muistisairaiden palvelut saadaan hoidettua kuntoon. Nämä ei niin kuin ole epärealistisia skenaarioita kumpikaan noista. Se, mitä se vaatii sen lisäksi, mitä Sari sanoi, että kotihoitoon pitää todella sitten resursseja saada siirrettyä, niin pitää löytää myös ne oikeat tekemiset ja sisällöt ja ratkaisut niin, että se ihminen, se muistisairas ihminen ja hänestä huolta kantavat omaiset voivat turvallisella mielellä olla, että kyllä se meidän tätikin siellä hoituu. Joo, tämä on tärkeä elementti, koska tuossa Porvoon esimerkissä tuli esiin tavallaan tämä asenne muistisairaan kotihoitoa kohtaan aika hyvin, että se kyseenalaistetaan monelta taholta, että voidaanko muistisairaita kotihoitaa. Ja nyt tämähän malli ei tarkoita, että ympärivuorokautinen hoito loppuu, vaan se tarkoitti, että osa muistisairaasta voidaan hoitaa kotona, tai Eksote tällä hetkellä ainakin, ja Kainuu pystyvät siihen, ovat sen nyt jo toteuttaneet. En usko, että on niin kuin ihan hirveästi erilainen palvelurakenne muilla maakunnilla niin, ettei sitä pystyttäisi. Niin kuin Matti totesi, että se on niin kuin käytännössä tehtävissä oleva asia, jolla kuitenkin on aika isot vaikutukset sitten kokonaisuudessa menoihin.